Morjesta vaan kaikki. Nyt tehdään tämmönen pieni pikainen tilanne Me ollaan tällä hallilla ja ollaan pakkailtu ahkerasti meidän talvitilauksia, pilkkijikejä. Pari päivää sitten lähti kaikki verkkokaupat ja osa kivialkaliikkeistä ja nyt tänään lähtee 20 yhteen honkkarin liikkeeseen kaikki meidän talvijikit eli kolmesenttinen small fish, viisenttinen small fish, kolme ja puoli senttinen sädi ja sitten neljä ja puoli senttinen sädi. Tuo somessa on liikkunut paljon juttua, että kun honkkari uudistaa omat liikkeensä, että sieltä loppuisi kalastustarvikemyynti kokonaan, mutta se ei pidä lainkaan paikkaansa. Että esimerkiksi meiltäkin menee sinne entistä enemmän tuotteita nyt ensikaudeksi. Niin kuin tuossa nyt näkyy, niin siitä lähtee talveksi kaikki pilkkijikit ja keväällä sinne lähtee sitten uusi toimitus kesäjikejä. Eli sieltä saa paljon paremman kattauksen orkan tuotteita kuin tällä kaudella. Ei mitä, me lähdetään nyt postiin ja tuotteet olemaan kaikissa kaupassa, kaupoissa, ei muuta kuin ostoksille. Se on moro.